Memento tarkoittaa muistoa tai muistoesinettä. Ja musiikissa mementot on vahvasti läsnä. Musiikki tuo kuulijalle mielikuvia ja muistoja menneisyydestä. Ja sitten taas musiikin tekijänä mementot esiintyy siellä omassa musiikissa aika tiedostamattakin. Tällä mun uudella levyllä on enimmäkseen mun omia sävellyksiä. Siinä on 2 tradikappaletta myös. Sovitukset on myös kaikki mun omia. Ja mä oonkin yrittänyt tällä uudella levyllä haastaa niitä omia sovitustapoja ja vähän ajatella laatikon ulkopuolelle. Ja sitten siellä onkin paljon kerroksellisuutta ja monenlaisia sävyjä. Vierailijoita kaiken kaikkiaan 12 eri soittajaa. Levylle päätyi lopulta aika paljon puhallin osuuksia. Niiden kanssa oli tosi mukava työskennellä. Sain tosi paljon inspiraatiota näiden saksofonin, trumpetin ja basuunan sävystä. Ehkä enemmän tällä levyllä ajatellut, minkälaisia sävyjä haluan johonkin tiettyyn kappaleeseen, minkälaista tunnetta. Ja sitä kautta mä lähdenkin rakentamaan näitä sovituksia enemmän kuin, että olisin lukkiutunut yhteen tiettyyn instrumentaatioon tai tyyliin. Kaiken kaikkiaan levytys kesti reilusti yli 1,5 vuotta. Mutta siinä olikin sitten omat hyvät puolensa, että oli aikaa keskittyä ja kokeilla erilaisia juttuja ja todella paneutua siihen, mitä oli tekemässä. Mutta tämä on mulle itselle erittäin merkityksellinen levy ja uskon, että se tuo jonkinlaisia uusia puolia musta esille muusikkona, säveltäjänä ja sovittajana. Ja ainakin mä itse opin siinä myös tosi paljon uusia puolia itsestäni.